Meillä on täällä Oulun seudun ammattiopiston Muhoksen yksikössä perinteiset 8-luokkalaisten kevätpäivät ja lehmien laitumelle laskutapahtuma. Tilaisuus järjestetään jo 10. kertaa peräkkäin. Meillä käy kahden päivän aikana 1100 vierasta, pääosin 8-luokkalaisia, mutta joukossa on myös ihan alakouluikäisiä ja päiväkotilaisia. Ohjelmaa on monenlaista, on erilaisia kilpailuja, koneita, eläimiä näytillä. Ja kaiken huippuna tietysti makkaran ja letunpaistoa tuolla jokivarressa.